Noniin, otetaan lisää säilykeaiheisia videoita ja naudan ja sianliha lukee jalostaja. Ja avasin sen tollain valmiiksi, että ei tarvi sitä tässä räplätä yhdellä kädellä auki. Noin, kansi pistetään tuonne ja otetaan siitä aseet kouraa. Näin. Joku ihmettelee, että miksi mulla on tämmönen muovihaarukka, niin näitähän on tullut varastoitua joskus aikoinaan, kun tämmöisiä vielä sai. Aika tiukalta näyttää. Saadaanko lohkaistua palane? Niin tässähän on pääasiassa nyt nautaa ja pistetään se suuhun. Joo, ihan erittäin hyvä. Tää on vallan mainio tuote. Ja tässähän nyt ei sitä rasvaa nyt niin kaivatakaan, kun tää on pääasiassa naudanlihaa. Koostumukseltaan on täysin erilainen kuin se edellinen paketti. Tää on tämmöistä oikein tiukkaa tavaraa ja pieni veikkausta. Mä en jaksaisi tätä purkillista syödä kokonaan. Täytyy sanoa, että tää on kyllä erittäin hyvin niin kuin hintalaatusuhteeltaansa kohdillaan. Vaikka on tämmönen niin sanottu perustuote, mutta nyt täytyy sanoa, että kyllä tää muuten on hyvää.